tämmönen paikka. Työväentalo Sampo. Semmonen paikka. Kuvausta kulissin takaa. Kyllä. Niin paljon terveisiä. Näin on. Mäkin laitan pahvisuoja. Ei jumalata, joka liuku rasisee ja perkele paukkuu. Ei tuu mitään. Olisiko tosta sitten? Ei muuta kuin hommia. Ei muuten tuu mitään. Tuokin lukee F. No. Joo, testaillaan vähän nyt sitten kamme lähetään tässä hiljattain keikalle ja on tää kyllä vittu, vieläkin on kammat hukassa, on vielä yksi mikrofoni hukassa. Mennään nyt varamikellä. Ei voi mitään, tämmönen nyt toinen on hukassa. Vitu monta reissua tekee kämpille ja täytyy tos ottaa varamikki mukaan. Oi vittu, tuollakin on yksi mikki. Homma toimii.